Kasvissosakeitto on super simppeli, todella edullinen ja herkullinen sekä kevyt ruoka. Tänään mä ajattelin tehdä semmoisen oranssin kasvissosakeiton. Käytän siis porkkanoita. Mulla on tässä vielä niinku tämmöisiä kesäisiä porkkanoita. Sitten laitetaan vähän bataattia. Ja sitten koska kotimainen lehtikaali on näihin aikoihin parhaimmillaan, niin käytetään myös sitä. Luonnollisesti sitten sinne vähän sipulia ja valkosipulia vielä alle. Ja mun tapa on tehdä se aina, että mä kuulotan nämä kaikki ensiksi ja sitten laitan vasta liemen päälle. Vihannekset pilkottu, tilkka öljyä tänne kattilaan ja sitten kuulotan eka näitä sipuleita hetken aikaa. Eli en ruskista. Se ruskistettu sipuli, jos se menee ruskeaksi tai palaa, niin se maistuu sitten läpi kaikesta ruoasta. Sen jälkeen kun ne on kuulotettu, tänne menee nämä muut vihannekset, jotka mä kuulotan myös. Eli bataatti, porkkanat sekä lehtikaali. Ja sen jälkeen kun mä oon vähän pyöräytellyt niitä, niin mä laitan ton kasvisliemen tai kanaliemen siihen päälle. Ja sitten annan kiehua semmonen 15-20 minuuttia, niin että ne kasvikset on kypsät. Hyvältä näyttää meidän kasvikset täällä. Ne on sen verran kiehunut, että ne voi nyt soseuttaa. Pari vinkkiä ennen kuin mä soseutan. Mä oon lisännyt tänne vähän mustapippuria, pikkasen suolaa. Ja jos täällä on tosi paljon nestettä täällä kattilassa, niin sitä kannattaa pikkasen ottaa jollain kupilla pois, ettei se sitten jää liian löysäksi, koska me lisätään tänne vielä kermaa. Mutta tää näyttää nyt itse asiassa tosi hyvältä tää mun kattila. Täällä on just sopivasti nestettä. Ja sitten me soseutetaan tää keittiö. Kasvikset on nyt soseutettu ja tänne pieni loraus kermaa. Jos ei halua käyttää tavallista kermaa, niin voi käyttää kasvisperäisiä tuotteita. Pieni kiehautus, sitten maun tarkistus ja keitto on valmis tarjoltavaksi. Nopeeta, kevyttä, hyvää. Ja jos jää vaikka illalliselta tätä, niin tätähän voi hyvin myös pakastaa tai syödä seuraavan päivänä lounaana. Ei muuta kuin nauttimaan syksyn kasviksista. Moikka!